Se on morjesta kaikille. Nyt on vähän uusia tuulia, eli mä kokeilen uutta editointisoftaa. Mä kyllästyin tohon vanhaan softaan. Se nimittäin teki sellaista, että se kaatuili about 2 kertaa per sessio. Eli se oli aivan täyttä kuraa. Ja sit varsinkin, jos oli joku pidempi video, mihin oli monta eri klippiä, niin se saattoi kaatuilla 5-6 kertaa siinä session aikana. Se oli tää HitFilm Express. Ilmanen softa, mutta tosi huono. Eli 10 uppia mennään ja mennään katsoa vähän, mitä taas on sorvailtu. Tää video on testivideo tohon uuteen softaan. Se vaikutti tosi hyvältä. Ja tästä lähtee. Eli mä oon näitä keräimiä tehnyt niin kuin tossa lupailin. Ja ne on nyt kaikki upissa. Kaikki on upissa vähintäänkin. Tuossa on yksi valmiina, mä käytin siellä sen rakennusvasaran. Ja sitten mä oon tehnyt yhden trapin jo tänne. Minnes mä sen tungen? Joka tonne. Ja yhden tykin, kun mulla oli niin kamalasti kultaa, niin mä löin vähän kultaa tuohon. Ei vittiin jatkuvasti seiniin laittaa. Mitä tuolla jäljellä, niin tuolla on... Nää muuten oli joo, mä huomasin. Hetkinen. Level 2, level 4. Level 2, level 4, level 6. Mennäänpä katsomaan. Tässä oli vähän jotain pientä sekavuutta. Joo, näitä mä en voi uppia. Ja mitäs muuta siellä oli? Siellä taisi olla... Niin, nää. Hetkinen, katoinko mä nää? Level 3 on maksi. Ja sitten nämä nyt tietysti. Level 7 en voi, mutta level 6 voi. Ja nämä mä voin kaikki. Level 5. Okei, mennään vähän siistiin ja katsotaan, eli... No nää taitaa kaikki saada uppia ihan oikein. Mutta nämä ei vissiin uppiintu. Onko mä nyt väärässä? Onko täällä jotakin upittu? Tää on niin. Tää on oikein tyypillistä. Ei. Tuolla on level 3. Eli näitä ei oo upittu. Tuo level 4 lentää. Se on upittu. Joo, se menee tuolla ja toi sitten nousee yhden levelin. Mikäs tää on? Level 2 Airbomb. Tää on niin kovin sekasin tämä juttu. Mikä toi on? Level 3. Missä ne loput on? Onko ne upittu muka? Level 4. Joo. En tiedä. Kai se sitten on näin. Eli ton verran jäi upittavaa. Ja mä oon laittanut... Mä en tiedä, onko mä taas sanonut tätä, mutta mä laitoin freespellin tonne. Jos en oo sanonut, niin nyt sanoin sen. Ja... Ei tehdä tästä tämän pidempää video, tehdään tällainen testivideo. Hei, mennään vetämään muutama hyökki, niin saadaan kivasti sisältöä. Jos mä kokeilisin klipata nämä nextit tästä pois, että koitetaan siitä. Sä löytyy heti vaan se, että no, pieni klippiharjoitus tehdään tohon videoon. Kiva harjoitella. Tehdään heti tällainen kunnon harjoittelu, että tehdään heti täysin uusi video. Tää olisi aivan loistava, jos mä saisin tän editorin toimimaan. Tuo on nimittäin ollut tosi takkunen tuo vanha editori. Se on niinku... No etenkin jos on tehnyt pitkiä videoita, niin se on ollut aivan karsea. Ihan siis täyttä kuraa. Sehän on ilmaisversio. Mä luulen, että se on joku beta. Et siellä on niin paljon kaikkia bukeja. Sit se on todella hidas ja... Tosiaan kaatuilee tosi usein, että tällaisen perusvideon niin kuin tämä, niin voi olla varma, että kaatuu ainakin kerran, jos ei kaksi. Ja siinä pitää koko ajan tallennella sitä tiedosta, että jos se kaatuu, niin sä pystyt palaamaan siihen, minkä sä oot tallentanut. Ja se on niin kuin ihan uskomatonta kuraa, että videoiden teko, joku, mikähän se oli, pahin video oli tämä, kun mä tein sen sieltä Finish Class-tapahtumasta sen, behind the scenes, sellainen sellainen, no te tiedätte sen videon, niin mä tein sen, niin siinä oli varmaan 30-40 klippiä, kaikkia eri juttuja ja pätkiä, ja
puheita ja tällaista, niin se oli aivan hirveä. Siinä meni varmaan, mulla meni varmaan kaksi, no päivä ainakin sitä pelkkää niin kuin sitä juttua editoidessa. Hyökätään vielä toinen, niin saadaan nuo herot käytettyä. Herot käytettyä, otanpas muuten tehdään näin. Jos tää ei onnistu tää editointi, tai niin kuin jos ei se onnistu tää niin, että mä saisin klippailtua näitä. Mä en tiedä, siis nää on aina ihan niin kuin älytön operaatio opetella tällainen editointiohjelma uusiksi, mutta mä nyt on opetellut jo 3 vai 4 niitä uusiksi, että sinänsä ei ole mikään uutuusjuttu. Että ne on aika samanlaisia, mutta on niissä jotakin eroja, ja sitten niiden erojen kanssa aina joutuu painiskelemaan. Tää näytti sillai, joho, olipa vähän spelleen, no ei anneta häiritä. Otetaan noilla heroilla. Täällähän on jotain kamaa täällä ulkona. Mitähän onko mä donailun noita spellejä? En ole huomannut paistaa lisää. Näin on varmaan tapahtunut. No ei se niin vaarallista. Tää on vaan farmalle, niin kuin näette, mulla on ihan hyvin resuja, että... Ihan hyvin on resuja, että otetaan iisisti. Tosta mä saisin vähän... Kultaa ja ellua. Sitten tuolta mä saisin vähän ellua. Tehdäänpä näin ja sitten vaan katsotaan näiden abilityjen paikat. Ja siitä queenia, sieltä kingia. Ollaan tyytyväisiä. Ihan jees, 2 pelliä oli vaan mukana. Tehdään tänne nyt. Tähän mä oon toheltanut. Tää on liian vähän. Eikö, ei siinä liian vähän. Siinä on nyt vain joku ihme sekaamus. Ei. Eikö, täällä ei ollut ilmeisesti spellit tullut. Se voi olla pieni vaikutus, mutta joo. Osa 12 oli tässä. Testin merkeis mentiin. Sildiä ei joo. Muuten, jos te haluatte hyvän, hyvän kippa-alueen teho kympille tässä vaiheessa, kun teillä vähän inferno siellä ja pikkusen defuja upittu, niin tämä alue. Tsekakkaa tätä defulogia. Tuo on joku vetänyt darkkia vähän salamoilla. Sitten on vuorokausi, melkein 2 vuorokautta siitä kun viimeksi hyökätty. Sitten on taas. Sitten tuolla on 6 vuorokautta, eli tuossa on ollut 3 vuorokautta väliä. Tämä on kyllä aika hyvä alue. En ole paljon menettänyt. Tuossa oli 1 4 tonnin hyökkäys toi, mihin on 55% saatu, mutta muuten on tosi hyvä alue. Täällä saa aika rauhassa olla ja mä en oikein ikinä edes katso, että onko täällä guardia vai shieldia vai mitä tää. Mä hyökkään silloin, kun mua huvittaa tällä kylällä. Mut joo, tää video oli tässä. Kiitoksia, kun katsoitte. Kokeillaan lähteä editoimaan, katsotaan mitä saadaan aikaan. Se on moro.